Kun tässä nyt oli tätä akkua vielä jäljellä, niin tämä voi loppua ihan milloin vaan, toi on vilkuttaa, niin kerron tästä edustasta. Siinä hän on siis, ei ole vielä sitä Aleksi 13, sitä rakennet, on purettu se rakennus, sitä ollaan rakentamassa. Tämä on vuonna 60 tai valintatalo, mikä lienee silloin aikoinaan. Se oli sitten tästä ollaan, tämä on ihan suoraan rappusilta Manskun, tai vanha rappusilta alasti, ja tuossa ne ovat tanssivat sitten totta kai kesäyössä tai keväällä, ne kai promoteit on. Ja monet kerrat on vanhalla kaikenlaista sattunut, lähinnä nyt kapakassa käyty. Popedat on vielä rivissä vuonna 60, ja onko tuolla nyt joku Volvo pakettiauto. Sitten se Hufvudstadsbladet on tästä heti tänne tai oikealle, jota nyt ei tietenkään näy tässä jossain näillä kohin. Ja sieltä haettiin aina lehdet, joista iltapäivälehdet, jotka jaettiin. Siinä oli monia kymmeniä heppuja jakamassa. Lopulta oli niin hyvä jakaja, että sain varaa jakajan paikan. Toisin sanoen hyvä ja hyvä, että jos joku ei tullut, niin sain aivan minkä tahansa piirin. Oli semmoinen vihkonen, jossa oli kaikki osoitteet ja mihin pitää mikäkin laittaa. Ja oltiin Gröningessä vanhoissa ihmisissä hisseissä ja taloissa. Ja kerran joku vanha mummo löi rahaa kouraa, ja kyllähän minä otin, vaikka se oli tietenkin tarkoitettu varmasti sille varsinaiselle jakalle, mutta en minä ruvennut selittämään. Sen verran kauppamiestä oli. Sitten kerran kävi hauskasti, muistaakseni Sorkio, joka oli ministerinä, niin lykkäsin aina New Yorkin sinne. Ja lopulta tuli ilmoitus, että on väärä lehti, että se on tilannut tämän kauppalehden. Mutta olin toimittanut, mutta Sorkiostahan kerrotaan, ei mitään pahaa siitä ministeristä, että olisi ollut ministeri, joka viimeisinä päivinä, kun tiesi olevansa, että ei pääse uudestaan ministeriin, oli niin sanottua ministeriviinoja ja tilasi autokuormallisen viinaa maapaikkaansa ja jonnekin perunakellariin. No, huut kertoo, että sieltä käytiin ne varastamassa, mutta nämä on näitä storeja, joita maailmassa sattuu. Nythän viinaa saa halvalla ja ministerillä on muita etuja, niin kuin esimerkiksi tässä tämä Wallinin ja muiden asuntotouhut, mutta joka muuten sattuu tähän just tähän ruotsalaiseen touhuun, joka nyt näytän tätä. Nyt tulen takaisin tähän, siellä näkyy olevan upean näköisiä Paulikin ja Airamin mainoksia, se oli sitä aikaa. Ja itse asiassa tuolla hiukan kauempana, jossa ilmeisesti on jo joku Wolfin talo, tai mikä tuolla restöksi, niin siellä mulla on 56 otettu partiolaisten kuva, kun ne tulee Espaan myötä, eli yksi kulma kauempana tuosta sitten. No nyt näytän nämä nyt tästä loppuun, näiden tanssit. Ja niin kuin sanottu, Bremeri tässäkin taas kertoi, että sinne ne vaan meni. Hänet oli vaan ainoa, mitä hänet oli määrätty päivystämään. Ja hän sitten jäi siihen sitä tulemista, ja yksi, kaksi tämä porukka ei sanoa, että tämä varmaan musiikkia ollut, mutta kyllähän valssi päässä soi silloin, kun on soidakseen. Ja nämä on nyt sitten 60, niin nämä on sitten 50 vuotta vanhempia, että kyllä näistä varmaan nämä parit vielä voi vieläkin pihistä. Mutta jos ei, niin historiaa tämä on. Ja en tästä sen enempää nyt sitten taas kerran lopetan. Vilkkuu kovasti, mutta tää on taas 4 minuuttia. On hyvä näitä tämmösiä pätkiä ottaa tässä.